No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jon Tuloksia, terve. Tullaan uuden videon pariin. Tää on YouTube vlog päivä 23. Joo, tänään tosiaan jatkuu YouTube päivä vlogin maratoni. Näin YouTube päivän haasteita. Ei, heinäkuun vlogihaasteen ja heinäkuun kalenteripäivä ohella, että juu. Kyllä. Olen taas iloinen, että jatkuu. Niinhän mä olen vähän ainut, että se tänään jatkuu taas. Näitä tulee taas monta. Ja huomenna monta, ja keskiviikko monta, torstaina monta, ja perjantai monta, ja lauantai monta, ja sunnuntai monta, ja niin poispäin. Oho. Juu. Tossa on jo kaksikin jälkiä tuossa tabetilla. Tossa on jälki, missä mun sormi on jo. Tuolla on. Joo, mä kuvasin jo yhden vlogin. Mut en vielä heinäkuun kalenteri tai se kesäloma sarja tai heinäkuun vlogihaaste tai en oo vielä kuvannut. Mut myöhemminkin kuvailee. Joo, mä olen nyt täällä taas äidillä. Niin kun näkyy eri huone. Eilen tuli taas mäyräkoira aiheinen video. Videolla pyydettykin. Joo. Heti kun mä juttasin uuden mäyräkoira TikTok-video, niin heti tuli kysymään, että voitko näyttää sun mäyräkoira? No mä näytin jo. Joku kysyi täällä YouTubessa, että kenen koira noi on. No meidän perheen. Tai mun perhe, tai meidän perhe, koiria ne on. Mut joo. Ja sama. Joo. Mut näin, nää videot taitaa olla nyt. Tässä se on moro.